Hyvää huomenta. Ajoin eilen keskiviikkona tänne Hossan kansallispuiston lounaaskärkeen. Vietin yön täällä Kukkurin autiotuvassa ja keitän tässä nyt vettä aamukahvia varten. Kunhan mä oon saanut aamupalan syötyä, niin lähdetään tutkimaan tuota Hossan kansallispuistoa. Mulla on rinkassa ruokaa 5 päiväksi, eli nyt on torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai ja maanantaina pitää olla sitten takaisin autolla. Tervetuloa uuden retkivideon pariin. Joo, Aeropress on taas mukana. Ei puutu kuin lämmin maito, mutta nyt on pärjättävä ilman semmoista luksusta. Kymmenen minuutin ajastin päälle. Aamupalaksi mulla onkin sitten vaimon tekemiä tämmösiä kaurasuklaapatukoita. Tänne Kukkurin autiotuvalle on tuotu tämmönen runokokoelma Kari Armiselta nimeltä Ikkuna. Katsotaan, luen täältä ihan räntämiltä jonkun. Lohduton. Lohduton tehdasmaisema vajoaa jäihin. Tervasilta kaartaa saaret toisiinsa. Olen puolivälissä. Odotan. Elämä. Vaarallinen rytmi. Tahdistettu sydämen mukaan. Odotan sinua silti. Kari Armia, Ikkuna. Joukovirran laavu saavutettu. Ja tätä viileätä tuulta lukuun ottamatta on ihan kesä. Aurinko porottaa ihan täysin. Lounastauko. Täällä on kyllä todella puhdasta ja kirkasta tää vesi. Ja tosi kylmä.
Lounaaksi on kanakeittoa Real Turmatilta ja ruokajuomaksi on cappuccino. Hyvää ja suolasta. Tässä on tosi lämmin, mutta sitten kun menee tuonne varjoon ja tulee pieni tuuli, niin sitten on tosi kylmä taas. Ei ole kyllä pilven pilveäkään taivaalla. Aika täydellinen vaelluskeli. Villistä peurasta puolikäsyksi poroksi. Hossan seudulla poronhoito on harjoitettu 1500-luvulta lähtien. Honkavaaran luonnonmateriaaleista paikalla rakennettu poroaita lienee peräisin 1800- ja 1900-lukujen vaihteesta, ja sitä on viimeksi käytetty 1960-luvulla. Tämän päivän Suomessa poronhoitoaluetta on yli 1/3 maan pinta-alasta. Hossassa on pienellä alueella nähtävissä merkkejä sekä peuran pyynnistä että poronhoidon historiasta. On tosiaan nyt tullut jonkun matkaa sieltä Joukovirrasta. Seuraava etappi on Kokalmus ja kello on 16:15. Aurinko on vielä suht korkealla, mutta pikkuhiljaa alkaa tulla pimeää tosi nopeasti. Sitä ennen olisi tarkoitus löytää majapaikka. Laavu tai autiotupa olisi kiva. Pääsin vihdoinkin tänne alavalkeisen autiotuvalle. Ei muuta kuin kamiina lämpöiseksi ja peti valmiiksi. Sitten syömään ja sitten untapalloa. On ollut aika pitkä päivä.
Mitäs tää nyt oli jo? Lapskaus. Beef and potato. Ihan hyvä. Jos tosta jää nälkä. Sitten mulla on tommoista Snellmanin jalapeno cheddar grillimakraakin vielä. Vielä olisi 3 makraa jäljellä. Ilves antoi kovat näytöt kukistamaan molemmat. 2-0 top 3 joukkuetta, mutta moni tyytyy ja kehollinen arvio sanoo ups. Siellä on ollut niin. Tietysti kaikki joukkueet on aina erilaisia ja vuodet ei ole veliä, mutta onko tässä ollut joku kaava, mikä on toistunut vai mitä sen kynnyksen yli meneminen vaikka nyt vaatisi? Mikä olisi se seuraava askel? Sanotaan kollektiivina. No periaatteessa, jos tässä kohtaa miettii, niin Joo, tehdään tämmönen tilannekatsaus, eli tosiaan keskiviikkona ajoin Lehtovaaran parkkipaikalle. Tein pienen pyrähdyksen Kukkurin autiotuvalle, olin siellä yötä. Ja sitten keskiviikkona lähdin sieltä vaeltaa Lavajärvi, Aittojoki ja aina tänne. Kävin tuolla Lipposen salmessa ja tulin yöksi tänne Alavalkeisen autiotuvalle. Tänään olisi tarkoitus vetää tonne. No Muikkupuro on ainakin hieno paikka, se käydään katsomassa. Lihapyörre, Värikallio ja siellä olevat kalliomaalaukset. Ne mä haluan nähdä. Sitten siitä Alaölkkyyn, Julmaölkkyyn ja Ölökyn perälle. Ja sitten katsotaan mitä kello on ja mitä mä meinaan tehdä. Katsotaan. Kello on tällä hetkellä, tulee kello 8. Ei muuta kuin kamat rinkka ja takas polulle. Tää on siis Muikkupuro, niin sanotusti Suomen kauneimmalla paikalla oleva laavu. Tämmötes kylmällä, harmaalla säällä se ei oikein välity kuvissa, mutta voitte kuvitella tämän paikan kesällä lämpimällä. On kyllä hieno paikka.
Kello on nyt 11.51. Poruja tosiaan vieressä. Ja mun suunnitelma tälle päivälle on semmoinen, että menen tonne Värikalliolle. Katon siellä noin kalliomaalaukset, pidän lounastauon. Ja sitten suuntaan tonne Ölökyn perälle asti. Siellä on tämmönen laavu tai puolikota. Niin yövyn siellä ensi yön. Katsotaan. Joo, tosiaan poroja. Värikallio saavutettu. Nyt on kuulkaas lounastauon paikka ja katsotaan mitä tälle vesisateelle käy. Kyllä on jo vähän nälkäkin. Erikoinen haju. Hyvä sekoitus. Ja sitten 10 minuutin odotus. Kansi. Värikallion jälkeen suuntaan tonne Alaölkylle. Siitä pieni matka itään päin ja sitten tulee käännös pohjoiseen päin kohti Julmaölkkyä. Ja siitä seuraava etappi on sitten Ölökyn perä. Sitten pitää katsoa mitä kello on ja minne ehtii, vai leiridynkö sinne. Katsotaan, täällä lukee tämmöttis, että kalliomaalaukset edustavat vanhinta maalaustaidettamme. Suomen kalliomaalaukset on todennäköisesti tehty noin 3300–7000 vuotta sitten. Hossan värikallion kuvamaailma eroaa muista Suomessa olevista kalliomaalauksista. Värikallion maalauksissa on pieniä kolmiopäisiä tikkumaisia hahmoja, joita muualla ei ole. Värikallion kuvamerkkien oletetut yhteydet muihin kalliomaalauksiin. Värikallion edustalla ei ole maakaistaletta, jossa ihminen mahtuisi seisomaan. Kuvat onkin maalattu joko veneestä tai jäältä talvisaikaan. Väriaineena on käytetty kuumennetusta rautapitoisesta savesta saatua punamultaa. Seosaineena on ollut verta tai rasvaa. Kallioseinämästä erkaneva piidioksidi
on muodostunut kuvia suojaavia silikakerroksia kallion pintaan. Äsken ripotteli vettä aika kauan. Nyt näkyy jo selkeämpää taivasta ja aurinkokin se siellä porottaa. Ja tuolla näkyy ihan kirkasta sinistä taivasta. Et kyllä järjää nyt hemmotellaan näillä vaelluskeleillä. Julmaölkyn kanjonijärvi on noin 3 kilometriä pitkä ja kapeimmillaan vain 10 metriä leveä. Järvellä on syvyyttä noin 50 metriä ja sen pinnasta kohoaa kallioseinämä jopa 50 metrin korkeuteen. Julmaölkyn keskiosassa on pieni kalliomaalaus, joka esittää 2 ihmistä ja hirveä tai peuraa. Kanjonijärven pohjoisosassa sijaitsee holvimainen kalliohalkeama Pirun kirkko. Ölökyn ähkäisy 10 kilometriä on Hossan kansallispuiston vaativin rengasreitti. Kanjonin pohjoispäässä on laavu ja melko lähellä sitä näköalatasanne. Ähkäisy kiertää koko Julmaölkyn kanjonijärven. Reitti on haastava ja vaikeakulkuinen. Jep, ei muuta kuin Ölökyn perälle sitten vaan. On kyllä vaativa reitti. Tosi kivinen, tosi juurakkoinen. Ylös alas, ylös alas. Ei auta kuin kiivet. Onneksi on sauvat. Joo, tuolla alhaalla näkyy Riippusilta, Ölökyn ylitys, mutta se on suljettu huoltotöiden vuoksi. Mitähän siellä on käynyt? Pahoittelen, että en hirveästi kuvannut tuota reittiä, mutta oli pakko keskittyä just siihen, mitä teki. Mä oon kuitenkin täällä yksin ja jos jotain käy, niin apu on kaukana. Mutta Hossan kansallispuiston luoteiskärki on nyt saavutettu. Huono matka jatkuu takas kohti etelää, eli täällä tehdään U-käännös. Vähän on paikat jumissa. Mut nyt tämmönen puolikota. Mä vaihdan vaatteet ja teen tästä kotoisan. Ja tulet. Oi. Tänään vähän tulistellaan ja syödään mikä se oli, jalapeno cheddar grillimakkaraa.
Niin se aamu vaan sarastaa tänne Ölkyn perällekin. Maa on aika huurteessa. On ollut kylmä ja kostea yö. Aamupala on syöty. Seuraavaksi matka jatkuu kohti lihapyörettä. Saavuin tähän Alaölkyn laavulle. Kello on 12.30 eli lounasaika. Vähän muutin mun suunnitelmia. En mene sinne lihapyörtelle, vaan menen takaisin sinne värikallioille. Mä haluaisin nähdä ne kalliomaalaukset vielä uudestaan tässä paremmassa valossa. Ja sitten kun mä oon sieltä valmis, niin sitten mä suuntaan takaisin reitille, mikä menee takaisin parkkipaikalle. Ja sitten siinä on yksi reitti, mikä suuntaa suoraan etelään tonne Kokalmukselle. Et siinä olisi tämän päivän tavoite. On hyvissä ajoin liikkeellä ja nyt kun on lauantai, tää on aika helppo päivä. Sunnuntai on helppo päivä ja maanantaina onkin sitten vaan pikainen rykäsy takaisin autolle ja ajomatka kotiin. Nyt löytyi niin kaunis paikka ja semmonen, minne aurinkokin porottaa ihan täysillä, niin heitin vaatteet pois ja kävin pikaisesti uimassa tuossa kylmässä vedessä. Teki kyllä hyvää. Nyt on aika lämmin fiilis. Joo. Kaunis päivä. Vähän vielä kosteutta korvissa ja päässä. Kokalmuksen laavu saavutettu. Taidan jäädä tähän yöksi. Tästä avautuu aamulla aika hieno maisema, kun aurinko nousee. Tää Hossan reissu on ollut kyllä erittäin positiivinen, haastava, mutta palkitseva. Yhden miinuksen me joudun antaa Hossan vierailijoille. Melkein joka paikassa on joutunut tekemään sytykkeet ja halkoa puut. Ja sitten täällä on jätetty tässäkin maggaraa, vaikka kompostori on tuolla 50 metrin päässä. Et muuten ei ole mitään moitittavaa. Mä pistän hanskat käsiin ja heitän noin pois ja käyn vähän alkamassa puita itselleni ja seuraavalle. Ja selvennyksenä vielä, että
kyllä mulle on opetettu retkietiketti niin, että kun tullaan laavulle, niin tehdään puita seuraavalle ja sytykkeet seuraavalle. Että tätä kun jatketaan, niin sitten siinä on aina valmiina halkaistut polttopuut ja sytykkeet, kun retkeilijä tulee tänne laavulle. Se, että tänne raahaa tommosia 2 kilon halkoja, jotka ei pala millään, niin se ei nyt ihan välttämättä aja samaa asiaa. Ja se, että makkarat jätetään tuohon näkyville, niin se on laiskuutta. Aika ihana aamu. Hossan vaelluksen varsinainen viimeinen päivä. Huomenna ei tarvitse kuin herätä ja kävellä lyhyt matka autolla ja ajaa kotiin. Mutta tää on viimeinen kunnon päivä Hossassa. Tänäänkin mulla on aika lyhyt siirtymä sinne autiotuvalle, mutta aion mennä hitaasti ja rauhallisesti ja nauttia maisemista ja etsiä lounaspaikaksi jonkun kivan laavun siitä matkan varrelta. Ollut ihan hyvä vaellusaikataulu niin sanotusti, että ensimmäinen päivä aika helppo, toinen, kolmas. No toinenkin päivä oli suht helppo, mutta sitten 3. ja 4. päivä oli vaikeita ja sitten nämä 2 viikkoa on superhelppo. Tulee semmonen käyrä. No niin, tämmöisen määrän polttopuuta mä jätän seuraaville. Täällä on sitten vielä sytykkeet. Tähän lisäksi mä oon pitänyt eilen 1 pienen nuotion ja nyt aamulla tosi pienen nuotion. Niin tämmöiseltä kun tää laavu näyttäisi aina kun retkeilijä tulee paikalle, niin se olisi hyvä. Pidän pientä taukoa tässä Syrjäsalmen laavulla. Ja viimeisen tunnin aikana on satanut vettä ja räntää.
No joka tapauksessa tämä ei mua hirveästi haittaa, koska seuraava pysäkki on autiotupa. Tässä nyt vaan se, että mun vasen polvi oli vähän aikaa kipeä. Se parantui tuolla edellisellä laavulla. Ja nyt kun mä tulin tähän, niin mun oikea pohje kramppaa vähän pahemmin. En tiedä mikä siinä on nyt sitten. Täytyy vähän juoda elektrolyyttejä ja magnesiumia ja toivoa, että se auttaa siihen. Sieltä ne talvi vaan tulee. Lavajärven autiotupa on saavutettu. Ja vaikuttaa siltä, että tuo akku loppuu kohta, niin se tarkoittaa myös sitä, että tää retkivideokin varmaan loppuu tähän. Ulkona sataa räntä tai lunta ja maa on valkoinen. Aloitin tämän vaelluksen kesäaikaa ja nyt on yhtäkkiä talvi. Se reitti tänne Lavajärven autiotuvalle oli ihan karmea. Ihan umpeen kasvanut ja tosi märkää se heinä ja kasvi ja kosteikkojen ylityksiä, niin jalat ihan märät ja kylmät. Mut nyt on kaminassa tuli. Mä laitan kohta pedin valmiiksi. Syön, vietän tässä iltaa ja sitten jossain vaiheessa menen nukkumaan. Ja huomenna herään päivään uuteen ja ei ole pitkä matka autolle ja lähden kotiin. Kiitos kun oot jaksanut katsoa tänne asti. Tää on ollut ensimmäinen video tällä kameralla. Saa nähdä mitä tästä tuli. Täytyy selvittää toi akkuongelma, niin sitten voi kuvailla vähän ei niin rajoitetusti kuin nyt on joutunut. Ja tääkin video tavallaan jää kesken ihan vaan tän akun takia. Mutta ei voi mitään, näillä mennään. Ei muuta kuin kiitos seurasta ja nähdään taas joskus ja jossain. Ihan poikki. Ja nyt mun niin piti sanoa tosta oikeasta polvesta, että heti kun vasen parani, niin nyt meni sitten oikein. En tiedä mikä siinä on, mutta kipeämpi kuin vasen äsken. Mä toivon, että se tässä levolla paranee ja huomenna olisi ongelmaton. On ihan tunnelmallinen kämppä kyllä, että ei tässä mitään vikaa. Keli vaan on ihan karmea ja reitti takas autolle vielä karmeempi. No niin, se oli siinä. Kiitos, moro. Kuuntelin